silloin kun te vuodessa 78 keikkasodista Lancasterin niin tämä ruuvi, niin hän on viisi. Ne, jotka ovat ehkä äänetä DVD, niin sehän on siellä CD-muodossa tämä koko 78 keikkasettiä, jos haluatte tutustua. Upeita, kiitos muuten, se on Lista Kakkonen Suomessa tällä hetkellä. Kiitos teille kaikille. Omallakin pitkä on varmaan 100 kappaletta. Mieno näin pitkillä ihmisiä. Samaan aikaan, niin paljon. Tuota, ennen kuin jatketaan, niin jos on provokattuaan elämä tarina kertoo Korvoosta, että oikein sinänsä mitään mieleen tähän on fakta. Mutta ympäristössä pyörittiin kovasti, mutta en ole Korvoosta kauheasti. Mutta ne tarinat ei niin kuulu perheohjelmaan. Jotenkin muistaa varmaan se, kun oltiin siellä onko Närpiössä vai Lappiäänissä, josta tuli siis lähes kaikki nuotti kohti nuotti, niin ymmärrettiin niin Korvoon pientä hyvin, mutta sitten mentiin Närpiöön, niin olisi hikuisesti se, kun istuttiin Markerin Heimosen Dotsessa kaikki ja Heimonen sitten Lappiääniin tai Närpiöön saapuessaan, niin niin, että missään se keikkapaikka mahtaa olla. Ahaa, tossahan on tuollis isänän näköinen kaveri, joka voisi kysästä, että missä täällä on esimerkiksi Närpiön nuorisoseurojen talojen. Avaa sikkuneen, sit rupes tulee sitä juttua. En osaa siitä sen ympää sanoa, mutta sen muistan, kun Heimonen löi sen ikkunan kiinni ja sanoi, että jättä mitään en ymmärtää, mutta luultava sinne mennään tonnettaa. Ja kaikki oli tyttöjä.
pakko oli se, että muutama tunti sen jälkeen, kun mä olin päättänyt sen postin kahlauksen, niin mulla tuli sähköpostia ja se meni näin, että morjesta. Mä olen Eepi Kemistä. Että mä oon käynyt teitä katsomassa tiedätkö Tervolassa ja Tyvivieskassa ja mankastista, että ootte niinku palannut. Ja viimeksi mä oon sun AP nähnyt, niin se on 80-luvulla, kun soitit siinä paljon Suomessa. Joo. Että muistatko minua vielä? Eepi poika kyseli siellä ja toivotteli tervetuloa, että tulleeksi Kemiin. Näin ne ajat muuttuu. Mutta hienoa, että tytötkin näin meitä kannustaa. Vai niitä Kimma? Yes. Yeah.
Bad boy.
hommattiin sen portterin, kun sitten aikamme päästä sisään, niin ikä ei liittänyt, niin portteri sanoi seuraava, että joku ei tuo sinulla, että jos teillä on kuvut alle ja avattu kauan, niin tervetuloa. Joo, ja se ei tiennyt, mihin se lähti.